houkuttelevampaa, mutta tavarajunien kanssa niin se on suoraan menoa meikien asemalta toiselle, pitkät välimatkat ja silloin tuntuu kyllä välin yksinäiseltä. No olisiko se sinusta hyvä, että veturissa olisi 2 kuljettajaa? Kyllä, mun mielestä varsinkin yöllä ja näissä tavarajunissa, niin jos ei muuta, niin pitää toiselle seuraa pitämässä. Mistä se? No, mun ymmärtääkseni se on ihan tästä kuljettajapulasta. Tuskin riittää 1 kuljettaja yhteen veturiin. Niin täällä on nyt tämä koulutus on jäänyt pikkasen jälkeen, että nyt on niin paljon jäänyt ihmisiä eläkkeelle ja ne ei saa koulutettua vastaavasti porukkaa tilalle. Ilmeisesti asiille on aika voimakas lisätyövoiman tarve. Joo, kyllä se on ihan kaikilla aloilla. Että se ei ole pelkästään nämä veturinkuljettajat, se on ihan vaunun puolella ja ihan vaikuttaa ihan joka paikassa. Se on tämä sama tilanne, että ihmisiä jää niin paljon eläkkeelle ja vastaavasti uusia työntekijöitä ei ole tulossa niin paljon. No miten sinun työkaverisi ovat suhtautuneet sinuun? No, tässä on ollut monenlaista suhtautumista. Että enimmäkseen mä voisin sanoa, että myönteisesti. Mutta on ollut semmoisia negatiivisiakin suhtautumisia, että toiset on katsonut hirveän pitkään, että mitäköhän tästäkin seuraa. Mutta mä voisin niin kuin omalta kohdaltani sanoa, että se on enimmäkseen ollut positiivista. Kaikki on ollut hirveästi auttamassa ja yrittänyt antaa ohjeita kykynsä mukaan. Ja tosiaan hirveän miellyttäviä ihmisiä. No miten matkustajat ovat sitten reagoineet, kun he ovat huomanneet, että ohjaimissa istuu nuori tyttö? No monesti huomaa, että kyllä heitä kiinnostaa vähän, että kuka siellä veturissa on. Ja uteliaisuus yllättää sen verran, että monet tulee katsomaan ihan eteen, että oliko se tyttö, jonka mä näin, joka ajoi ohi tästä. Ja monesti näyttää, että kyllä että vähän huvittuneestikin osaksi suhtautua, mutta se on miten milloinkin. Ja ehkä hämmästyneestikin siinä vaiheessa, kun te kaikki odotatte yhdessä junaa ja sinä sitten kiipeät veturiin. Kyllä joo, monesti seisoo asemilla ja siinä on matkustajien seassa, mekin seison. Niin sitten kun veturi tulee siihen paikalle ja mä yhtäkkiä hyppäänkin sinne veturiin, niin kyllä monilla niin kuin on hämmästynyt ilme tosiaan, että voiko tämä olla totta, että tämmöinen tyttö nyt hyppää sinne veturiin. No pitkän matkan junien lisäksi ajat sitten myöskin lähiliikennejunia. Joo, no mä ajan näitä pendeleitä. Mä oon saanut koulutuksen näihin sen varsinaisen peruskurssin jälkeen. Oli semmoinen 2-viikkoinen niin kuin täydennyskurssi. Ja mä oon nyt 5 vuotta ajanut näitä pendeleitä. Viihdytkö näiden kanssa? Joo, mä viihdyn. Mä tykkään hirveästi ajaa näitä. Että näissä on koko ajan saa olla toiminnassa. Ja niin nämä lähiliikenteen junat, nämä pysähtyy ihan joka asemilla. Ja mä tosiaan viihdyn näissä. Onko kaukoliikennejunien ja näiden lähiliikennejunien ajamisessa eroa? On jo, niin kuin itse ajamissa tuntuu kyllä. Nämä siniset pendelit, niin nämä on paljon kevyempiä painonsa suhteen. Ja itse tässä jarrutuksessa huomaa eron, että nämä on paljon nopeampia siinä itse jarrutusvaiheessa. Jarrut ottaa heti ja sitten muutenkin nämä on paljon kevyempiä ajaa. No pendeleitä ajaa aika moni nainen nykyisin jo. Niin, no nämä on ihan samat veturin kuljettajat, jotka ajaa näitä sekä pitkän matkan junia että pendeleitä. Tämä on vain niin semmoinen täydentävä kurssi, minkä saa sitten se varsinaisen peruskurssin jälkeen. No kaikki muistavat varmasti viime talven ja sen, kuinka pendelijuna ei tullut, vaikka kuinka asemalla odotti. Joo. Oliko sinulla kokemuksia jo lumesta viime talven? No mä onneksi pääsin sen pahimman ajan yli, että mä sain sen koulutuksen ihan maaliskuun alussa, että se pahin aika oli ohi, mutta kyllä mäkin jonkun verran sain kokea tätä, että joskus me seisottiin tuolla laiturilla ja meitä oli 3-4 kuljettajaa odottamassa junaa ja me oltiin ihan jonossa, että kuka ottaa seuraavan junaa. Kaikki oli sen verran myöhässä ja kyllä mä pikkasen sain tuntea sitä. Jännittääkö sinua ensi vai? Kyllä, vähän saa nähdä, että pitääkö kaikki lupaukset, mitä tästä, tuleeko mitään parannusta. Kyllä se vähän jännistää tietysti. Se ei ole ainoastaan matkustajien harmi, vaan myöskin kuljettajien harmi. On tietysti, että joo, että meillä tulee yliaikaa ja muuta. No tietysti nämä paikallisjunat, niin näissä nyt on aina, että tämä on niin kuin, me ollaan sen verran lähempänä Tukholmaa, että
Että jos meidän työaika loppuu, niin se loppuu siihen, mutta pitempien junien kanssa on vähän toinen asia. No mistä sinun käsittääksesi johtuu, että niin usein junat kulkevat myöhässä aikataulusta? Siinä on niin monenlaisia tekijöitä kyllä, että monethan luulee, että se on ihan pelkästään kuljettajasta kiinni, mutta näin ei ole asia ollenkaan. Että se saattaa olla, että esimerkiksi ruuhka-aikoina voi olla radalla työntekijöitä ja junat joutuu odottamaan toisia ja kohtaamisia. Ja jos yksi juna on myöhässä, niin saattaa olla, että muut junat myöhästyy sen takia. Ja siinä on niin monenlaista pikkuseikkaa mukana. Onko aikataulu sinun mielestäsi rakennettu liian tiukka? Se on jo täällä. Täällä on tosiaan ihan, että täyttä vauhtia pitää ajaa, että jos aikoo pitää aikataulussa kiinni. Että jos esimerkiksi matkan aikana sattuu jotain, voi olla vaunussa jotain vikaa tai ihan veturin tulla vahinko, että joutuu pysähtymään sen takia, niin heti aikataulusta ollaan jäljessä ja se on vaikea sitä saada kiinni. No minkälaiset on ne mahdollisuudet? Onko olemassa mahdollisuuksia ajaa aikataulut kiinni? Jos ajattelee, niin nopeusrajoitushan on olemassa myös junaradalla. Joo, no se on mekin. Jos nopeusrajoituksia, niistä on pidettävä kiinni, niin aikataulusta jää sitten. Ja sitten jos sinulla on vapaa-hetkiä, niin sitten sinä otat sieltä kiinni. No niistä mekin täytyy tiivistää. Se on ennen kaikkea tämä matkustaja ja junan turvallisuus. Se tulee ihan ensisijalla. Miten matkustajat reagoivat silloin, kun juna on myöhässä? Tulevatko he sinulle valittamaan? Ei henkilökohtaisesti. Se on enimmäkseen konduktööri, joka saa ottaa ne suurimmat haukut vastaan. Ja ei ne kuljettajalle silti tule siitä sanomaan. Mutta kyllä useasti huomaa tällä laitureilla, niin esimerkiksi näitä paikallisjunia ajattaessa, niin ihmiset kyllä näyttää osoittaa kelloa joskus, ja että mistäköhän tämäkin myöhästyminen johtuu. No, viime kesänä sattui tämmöinen junaonnettomuus, jossa useita ihmisiä kuoli. Se johtui aurinkokurvasta tai mutkasta. Miten yleensä tällaiset onnettomuudet vaikuttavat sinuun? No totta kai sitä ajattelee vähän niitä, että hirveitä seurauksia ja sitten, että se on vaan ajateltava, että se onnettomuus se sattuu, jos se sattuu. Ei se henkilökohtaisesti muuhun niin kuin ainakaan tähän työhön vaikuta. Mä yritän hoitaa omalta osaltani työni niin hyvin kuin mä pystyn ja jos onnettomuus sattuu, niin se sitten sattuu. Oletko joutunut ajaessasi hätätilanteisiin? En oikeastaan semmoisia ihan, että olisi hätäjarrusta joutunut vetämään. Tietysti semmoisia pienempiä tilanteita sattuu, että joku juoksee justiin junan edestä ja raiteiden yli tai autot yrittävät kilpailla. Kumpiko ehtii, ehdinkö minä vai juna ensin. Ja semmoiset tietysti sävähdyttää jonkun verran, että sitä on valmis vetämään jo jarrusta. Mutta nyt tähän mennessä on selvinnyt ihan pelkällä säikähdyksellä. Minkälainen koulutus sinulla on hätätilanteiden varalla? No se on, ei meillä sen kummempaa koulutusta, että siihen reagoi ihan automaattisesti. Eihän tässä muuta paljon voi kuin jarrusta vetää. Onko sinulla oman turvallisuutesi niin kuin edistämiseksi, jos ajatellaan lentäjillä on katapultti-istuin, onko sinulla joku tässä ei ole mitään muuta, että jos näkee, että vaara uhkaa raiteella, joku väistämätön tilanne, kolari vaikka tulee, niin itsensä suojaamiseksi ei ole muuta kuin juosta konehuoneeseen, heittäytyä pitkälleen sinne ja toivoa parasta.